Okei. Lippu. Jep. Joo, joo, sä asut iso roba, mun mulla on myykkyy niinku maissa kobra. Ashi. No. Tos on mäkki, sun on mäkki, niin miksi tykkää syödä näkki? Joo, koko näkki, voita päälle, ihan sama sinkku, metsi hinkku, sisälle. Bingu. No, no lobos. Nikas Fällman, no ei mene juttu. Okei, let's go ahead. Ei mene juttu. No joo, pääs olla. Joo, kiele. Kiele on niissä, mä kauan. Mua, sua. Joo, joo. Show, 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 show. Lasti. Joo. Okei. Auto on näitä vitu rankka freestyle. Okei. Joo. Joo. Joo, jatka biitti. Joo. Joo. Okei. Joo. Ruben. Niin näitä RR. Meitsi vetää kanssa 100 vittu mun pärrää. Vittu. Ruben näkö kuinka pilluu. Aino Hani, mikä si on? Sekin lilluu. Joo. Joo. Hani kattu. Vittu. Mun friendit sanoo kaikki vaan siik. Joo. Ruben, mennään doka. Ei tää on vittu paska biitti, näyttää ne ohi. Joo. Joo. Grilli, grilli, grilli. Mikä vittu grilli? No niin, nibu. Tässä on pakkoja se grilli paska. Eikö tässä on selvästi three-way battle? Arvas biitti siellä. Nibu, OP ja Sedu. Hassi biitti. Joo, Ruben, töissä Aktia pankissa. Jääpä en koskaan harrastanut Aktia pankissa. Ruben. Okei, joo, striimaa on ladattu. Vähän muualta, mutta ruve ketä kahvia aktiassa, cappuccinot halussa, mutta jätkä koko ajan mallua. Pääsi etukirja duuniin, jätkä silti paikki kiinni näyttää pikkusti noudin. Tää on selvä haastu, Ruben, sun vuoro. Joo, meillä on tää Pete, mut sun on pakko tietää, että mä oon tää mesta Hese. Okei. Harjoitella. Lähetä lisää. Jos sä harjoittelet joutu, niin sun käyttää tonne sinne. Lisää.